No heippa kaikille! On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika ja me lähdetään liikkeelle tästä pakasta ja sitten sen jälkeen meillä on tää Mermaid tarot-pakka käytössä. Ja lähdetään heti liikkeelle. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti meille tähän hetkeen, meidän iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Sieltä. No niin. Sä pystyt pääsemään minkä tahansa esteiden yli. Siellä on miekkojen ässäkivessä. Kuten näkyy. Esteiden ylittämistä. Kanssamatkustajat on sun kanssa, sulla on tuki sun ympärillä koko ajan. Viesti on ihan selvästi se, että ei ole mitään hätää. Vaikka sä olisitkin semmosella vähän kapeammalla polulla tällä hetkellä ja sä joutuisit harkiten liikkuun eteenpäin. Tää voi olla kyllä niin kuin, etenen niin kuin ajatuksella, niin tää voi viitata sun suhtautumiseen myöskin asioihin, että tavallaan, että älä reagoi kaikkeen heti, että kaikki on hyvin, sä pääset kyllä esteistä yli ja sitten sieltä tulee narri, kun me leikataan pakkaa. Mistä tässä on kyse? Lisätietoa, kiitos. Lisätietoa. Mistä tässä on kyse? Siitä. Noniin. Lanttien ässä. Joo. Sitten siellä on hirtetty. Kohtuus. Isosti lähdetään liikkeelle. Maljojen kutonen. Miekkojen kuningas. Jotain tässä nyt on niin kuin asioiden tuomitsemiseen liittyen. Hallitsija. Maljojen ysi. Että pitäisi nähdä nyt niin kuin eri tavalla jotakin. Voima. Ihanaa. Sauvojen kolmonen. Maljojen kakkonen. Taikuri. Tämä on tosi iso juttu. Täällä on, ja siinä nyt on se miekkojen ässä. Tietenkin se tuli meille nyt tänne. Tässä on iso asia kyseessä, koska meillä on näin paljon suuria arkanoita. Lanttien kolmonen on siellä meillä oppiläksypaikalla. Asia selvä. Lähdetään katsoa tätä läpi. No niin. Eli tässä on nyt meneillään vähän sellainen. Tässä on aika paljon käynnissä. Ja tässä on jotenkin nyt niin kuin kyse liiallisesti niin kuin yksityiskohtiin takertumisesta versus siitä, että me pystytään näkemään niin kuin kokonaisuuksia ja isompaa kuvaa. Koska silloin, jos me niin kuin juututaan jotenkin liikaa sinne yksityiskohtiin, niin meiltä voi jäädä jotain tärkeää huomaamatta.
Ja tämä tuntuu nyt niin kuin siltä, että nyt meidän pitäisi vähän ottaa etäisyyttä johonkin asiaan. Eli mihin nyt ikinä sitten tilanteeseen tämä sulla liittyykään, niin älä reagoi ihan heti kaikkeen tai esimerkiksi tuomitse toista liian nopeasti. Sen tyyppisesti jotenkin, vaikka paljon onkin käynnissä ja meno voi olla nopeeta, voi olla vähän sekavaakin, niin kannattaa vetää hetki henkeä. Että tässä on jotain sellaista tavallaan kiivautta. Jotain kiivautta tässä on. Toi miekkojen kuningas ja hallitsija. Ja sitten vielä miekkojen ässäkin siinä. Tässä voi olla jopa suuttumusta. Jollain tämä liittyy johonkin suuttumukseen. Jotain sen tyyppistä siinä on. Ja tämä pointti tässä on niinku se, että asiat oikeasti liikkuu hyvään suuntaan, vaikka siellä jotain leimahtaisikin esiin. Tai vaikka siellä syntyisikin vähän semmoinen, jopa vähän kiihkeäkin keskustelu tai jonkun tapauksessa vähän riitaisakin ehkä, niin tämä energia kyllä tasaantuu nopeasti. Eli irrottaudu ikään kuin nyt siitä. Älä anna itsesi kiihtyä liikaa. Chillaa vähän. Vähän sen tyyppinen. Ja tässä niin kuin tuntuu olevan käynnissä semmoinen jonkinlainen vähän ristiriita sun elämässä. Ja ehkä se liittyy jollain lailla semmoiseen liialliseen kiinni pitämiseen jostain vanhasta, jostain vanhasta perinteestä tai vanhasta toimintamallista tai joku teistä ehkä pitää tosi tiukasti kiinni jostain vanhasta tavasta toimia. Mutta elämä muuttuu. Ja asiat muuttuu nyt aika nopeasti. Että jos sä voisit ottaa vaan hetkeksi askeleen niin kuin taaksepäin ja jotenkin niin kuin sen sijaan, että sä otat niin kuin käyttöön sen aina tähänkin saakka toimineen ajatusmallin sen, että näin mä oon aina tehnyt tämän, niin ottasitkin nyt askeleen taaksepäin, niin se voisi avata jollain lailla uutta tilaa sinne. Että jos sä pidät liian tiukasti kiinni siitä vanhasta, niin se saattaa tuoda mukanaan jollain lailla nyt ristiriitaa. Ja jos sä niin kun jatkat sitä linjaa, että näin tämän kuuluu mennä, niin sä saatat kohdata toisen, joka painaakin siinä kohtaa tavallaan niin kuin hälytysnappia, että sen tyyppisesti tavallaan, että tässä täytyy nyt mennä tämän vanhan perinteen mukaan, että näin tämän kuuluu tapahtua. Että tässä on joku vähän sellainen oppiläksy nyt, että oppia ottamaan niin kuin vastaan uutta tietoa. Et jos sitä ei opi, niin jää niin kuin jollain lailla semmoiseen vajaaseen. Se ymmärrys jää vajaaksi asioista. Ja se johtaa ongelmiin. Ja sitten joku taistelee jostain niin kuin joko tietämisestä tai tietämättömyydestä sen tyyppisesti, että miksi et sä kertonut mulle tätä? Tai miksi sä et kertonut kaikkea tyyppisesti.
Mutta että tämä tuntuu olevan niinku tämmöinen kaava, ohjelmointi. Yksi sellainen vältettävä kommentti, jota me voidaan toiselle ihmiselle sanoa, on jotenkin se, että hei, että sä et vaan tiedä kuule kaikkea. Mä en tiedä, onko kuka jotain sen tyyppistä, onko joku sanonut. Erityisesti jos on kyse meille tärkeästä ihmissuhteesta ja jos me sanotaan toiselle, että sä et tiedä kaikkea tai sä et ymmärrä tai tämä toinen ihminen voi olla vähän silleen hukassa jollain lailla. Ja hän saattaa sen takia laittaa, niin kuin tavallaan nostaa suojamuurit sinne. Vähän niin kuin siihen tyyliin, että mä en ala tähän, mä en ryhdy tähän leikkiin sun kanssa. Sun ei nyt tarvitse tietää kaikkea. Ja okei, ehkä siinä on perääkin just nyt, tässä, tämän ihmissuhteen vaiheessa. Ehkä sun ei tarvikaan tietää ihan kaikkea. Erityisesti jos on niin kuin jostain toisesta ystävästä tai suhteesta kyse, jossa on niin kuin konflikti käynnissä. Mutta isommassa mittakaavassa koko maailmassa niin tuntuu olevan tosi paljon asioita, joista niin kuin ihmisille ei kerrota. Että asioita pidetään salassa ja ne, niin kuin joiden oikeasti pitäisi tietää, niin jää ulkopuolelle. Tulee semmoinen olo, että hetkinen, että miksi tätä ei kerrottu mulle. Että tavallaan tietoa pidetään niin kuin pimennossa tai jotain sen tyyppistä. Sen takia se meidän intuition kehittäminen, meditointi, kaikki sen tyyppinen on niin tärkeää tässä ajassa. Se, että siitä meidän ohjauksesta tulee osa meidän arkea. Tämä voi olla myös sitä, että osa teistä voi saada jotain tietoa, joka aiheuttaa jollain lailla niin kuin stressiä tai huolta siellä. Ja mä melkein sanoisin siihen neuvokset, että ota etäisyyttä. Että katso sitä, kaikki on ok, katso sitä isompaa kuvaa. Mä en tiedä, mä en tykkää hirveästi siitä, sun ei tarvitse tietää ajatuksesta. Koska mun mielestä sun todellakin tarvii tietää. Että sä niinku tarvit sen tiedon. Se, jolle tämä tulkinta on tarkoitettu, niin ymmärtää paremmin, että mistä tässä on kyse. Sitten tämä voi olla jonkinlaista pettymystä, jonkinlaista katumusta. Joku on saattanut pistää jotenkin välit suhun poikki tai jopa blokata sut tai ja nyt sitä ehkä sitten kadutaan. Ja tästä voi syntyä keskustelu siitä asiasta. Mutta jonkinlaista niin kuin sellaista jääräpäisyyttä täällä on ilmassa. Ja joillekin tämä voi sitten taas liittyä sellaiseen tilanteeseen, joka on sellainen jotenkin
se on herkkä. Että siellä on meneillään tosi jotenkin herkkä tilanne. Ja siinä on ristiriitaa, jotain konfliktia siinä herkässä tilanteessa. Ja jollain teistä se liittyy sellaiseen, että asioita kerrotaan vaan, jos sun on niin kuin pakko tietää. Jos sun on pakko tietää, niin sit sä saat tietää. Tää ei koske kaikkia. Tää on aika semmonen yksityiskohtainen nyt jollekin. Et jollain tää voi niinku liittyä siihen, että sulla on ristiriita jonkun toisen ihmisen kanssa ja sä mietit, että jos mä nyt sanon tämän asian, jos mä sanon tämän, mitä mä oikeasti haluan sanoa, niin tää menee tosi pahasti pieleen tää juttu. Ja se tuo niinku toisenlaisen näkökulman tähän, että jonkun on pakko saada tietää jotakin. Että mulla olisi kyllä niinku, tässä olisi kyllä tämä totuus, jonka mä voisin sanoa, mutta jos mä sanon sen nyt, just tässä konfliktissa, niin se vaan niinku hajottaa kaiken. Sitten jollekin tästä tulee semmonenkin näkymä, että joku saattaa ilmestyä takas sun elämään jonkun pitkän hiljaisuuden jälkeen. Ja se ihminen tulee jotenkin silleen kepeästi, ei ota sitä tavallaan niin kuin kunnolla jotenkin tarpeeksi vakavasti. Ja se voi tuntua susta jotenkin loukkaavalta. Niin kuin sen tyyppisesti, että hei, nyt ei ole aika pelleillä tai mitä ihmettä. Että tolleeko sä vaan niin kuin olkia kohauttamalla nyt sit siihen tuletkin ihan niin kuin mitään ei oiskaan. Ja jotain yllättäviä keskusteluita täällä voi olla. Jotain semmoista, niin kuin, että siellä voi tulla jotain, mikä kääntääkin jossain keskustelussa jonkun totutun ihan ylösalasin. Tai että siellä tulee jotain yllätyksiä, paljastuksia, sanojen suhteen. Mutta tavallaan niin kuin yhteenvetona, että jos sä oot sellaisessa tilanteessa, jossa sun pitäisi sanoa asioita ääneen, niin diplomatia on kyllä nyt sun paras työkalu. Semmoinen tavallaan niin kuin hienotunteisuus. Koska siellä on jotain sellaista ihmeellistä hämmennyksen energiaa, eli sä et tavallaan voi vaan tiputtaa jotain totuutta sellaiselle ihmiselle, joka on valmiiksi jotenkin ihan sekaisin tai peloissaan tai jotain tämän tyyppistä. Tiedättekö, mitä mä tarkoitan? Mutta täällä on paljon puhuttavaa, täällä on paljon sanottavaa. Ja tavallaan kuitenkin samaan aikaan yksi ainoa keskustelu voi saada aikaan jotenkin ison konfliktin, ison väärinymmärryksen, ison sekaannuksen, jotain sen tyyppistä. Eli ota tää hitaasti. Jos sä toimit harkiten, niin tää päättyy hyvin ja voi päättyä hyvin. Mutta on myös tietoinen siitä, että joku saattaa ilmestyä ihan tyhjästä tavallaan. Että jos te ette ole puhunut pitkään aikaan, niin voi tulla esiin sellaista. Se voi olla sen tyyppistä tavallaan, että missä sä olit, miksi sä et ottanut yhteyttä tai miksi sä blokkasit mut tai miksi sä niin kuin katosit ja niin edelleen. Ja tässä tilanteessa sun sydän on nyt tärkeä. Se, että sä pysyt sun sydämessä.
Vaikka joku olisi käyttäytynyt esimerkiksi ihan typerästi, niin sen tavallaan niin kuin sanominen suoraan ei nyt auta tätä asiaa. En osaa sanoa minkä takia, mutta mulla on niin kuin sellainen tunne, että nyt pitäisi ottaa se toinen ihminen. Sen toisen ihmisen pitäisi päästä pois siitä tilasta, missä hän niin kuin on. Lempeästi. Sä saatat joutua kantamaan tätä vielä hetken, tätä asiaa sun sydämessä. Jollain teistä on tavallaan totuus, joka pitäisi sanoa, mutta se toinen ihminen on jotenkin liian tunteissaan ja tunteikas, ylikuormittunut tai jotain tämän tyyppistä. Ja jos tämä niinku roolit on toisinpäin, että jos sä oot sinä, tai jos niinku sulla on se keskustelu menossa tämän ihmisen kanssa, niin älä painosta tätä ihmistä kertomaan totuutta sulle just nyt. Koska jos sä painostat, niin sit hän voi sanoa sen suoraan, ja se ei ehkä ole hyvä juttu. Mä en tiedä, että miksi tämä on nyt niin tärkeää, mutta tässä on tosi tärkeää nyt se jotenkin, että miten joku kommunikoi. Ja se on varmaan sen takia tärkeää, koska tässä on jotain tärkeää tulossa. Jotain niin kuin todella hyvää voi syntyä tästä, mutta kaikki riippuu siitä jotenkin, että miten te puhutte. Miten me puhutaan toisillemme? Miten me ilmaistaan itsemme? Ja sama pätee tässä koko maailmassa. Tavallaan sellainen, että hällä väliä tyyppisesti asenne ei nyt auta yhtään ketään. Vaikka olisi tarve sanoa totuus, niin tärkeämpää on se, että miten se sanotaan. Ja mulla on vahva tunne siitä, että tämä on tärkeä juttu. Vaikka se näyttäisi ehkä pikkuasialta, niin tämä hetki, tämä keskustelu voi olla isompi kuin miltä se vaikuttaa. Ja mä tiedän, kun sä oot herkkä, sä oot intuitiivinen, niin sä tiedät, että nyt tässä ei ole kyse mistään semmosesta, että nyt pitäisi alkaa ihmisiä miellyttämään, että täältä tulisi sellainen ei. Tässä on ihan jostain muusta kyse. Te tiedätte kyllä, mitä tässä tarkoitetaan. Tässä on joku syvempi syy, miksi nyt puhutaan näin. Kommunikoinnin merkitys kasvaa isoksi. Kommunikoinnin merkitys kasvaa isoksi. Ota etäisyyttä, ota askel taaksepäin, kävele pois mahdollisesti, hengitä syvään. Koska tässä on tavallaan niin kuin sellainen potentiaali tämän Marsin kanssa täältä, niin sellaiseen räjähtelevään puheeseen. Ja jos sä nyt vaan niin kuin maltat pitää suus kiinni jollain tavalla, sä itse tiedät tarkemmin, mitä se tarkoittaa. Ei siksi, että sä suojelisit jotain muuta, vaan koska se on nyt fiksua. Se voi pelastaa tämän tilanteen. Nämä on varmaan niitä tilanteita, joissa me kysytään välillä itseltämme, että okei, tarviiko tätä sanoa edes ollenkaan? Toisekseen, tarviiko just mun sanoa tämä asia? Ja tarviiko tämä asia sanoa nyt? Eli laske 10. Sulla on jotain tärkeää sanottavaa, mutta ehkä sitä ei tarvitse sanoa just nyt. Ja ehkä jopa ei
sun kautta edes. Koska muuten siellä voi jotakin possahtaa. Että tässä keskustelussa on, niin kuin, siinä on paljon toivoa, mutta siellä on myös paljon asioita, jotka kaipaa sanottamista. Ja nyt ei ole vielä jollain lailla oikea hetki, että sinne tavallaan täytyy sellainen silta rakentaa ensin. Sinne täytyy ensin luoda yhteys. Sinne täytyy ensin luoda jonkinlainen yhteys ja sitten mennään syvemmälle. Ja jossain tapauksessa tämä on joku todella tärkeä keskustelu, joka käydään maskuliinin ja feminiinin välillä. Maskuliinin ja feminiinin välillä, ja sä oot odottanut tätä keskustelua. Tämä on jotenkin teidän kahden jatkon kannalta iso, tärkeä keskustelu, jota sä oot odottanut. Ja me mennään kattoon sitä sitten laajennettuun tulkintaan enemmän, jos sellainen aihe sulla resonoi. Eli tässä tämän videon alapuolella on kuvausosio, jonne sä pääset, jos sä oot kännykällä, niin siinä suunnilleen oikeassa alakulmassa on semmoinen teksti kuin plus muuta. Niin klikkaat sitä plus muuta tekstiä. Jos sä oot tabletilla tai tietokoneella, niin sit se on suoraan se kuvausosio siinä tämän videon alapuolella. Siellä on linkki laajennettuun tulkintaan. Sä näet sen otsikon perusteella, että resonoiko tämä juttu sulla. Sä saat siitä otsikosta vinkin. Ja teidän kanssa, joille se on tarkoitettu, niin nähdään siellä. Ja kaikille teille muille ihan valtavan huikeeta, kaunista, ihanaa tätä viikkoa. Ja koko sydämestäni kiitos, jos sä voit tykätä tästä videosta, jos sä voit tilata tämän kanavan. Sillä on ihan mielettömän iso merkitys sen kannalta, mitä mä teen, ja senkin kannalta, että muutkin ihmiset löytää tämän kanavan. Sellaiset, joille tästä voisi ehkä olla hyötyä, iloa, apua. Kiitos siis siitä. Ja kaikkein suurin kiitos siitä, että sinä ihana rakas valo oot siellä. Kaunista tätä viikkoa ja me kuullaan taas ylihuomenna. Moikka!